Kyllönen häiritsee keskialueella, takapainetta tarjoaa Hokin joukkue, nyt avautuu paikka Keupala, loistava syöttö ja siinä on avausmaali. 1,5 minuuttia pelattu ensimmäistä erää ja Keupa siirtyy kotonaan 1-0 johtoon. Maalintekijä on tässä, Jani Siekkinen nousee upeasti maalin edustalle ja latoo sisään tämän kauden 3. osumansa. Siekkinen, joka hänkin on tälle kaudelle Keurulle palanneita pelaajia, A-kapteeni löytyy rinnassa. Hyvin pelaa itse keskialueen, sen jälkeen vauhdit nousevalle palasse Varkalle ja Varka syöttää takatolpalle, josta Siekkinen latoo kiekon sisään. Airopuolen vaihto. Onnistunut sellainen Jani Siekkinen vauhtiin! Loistava syöttö takatolpalle, mutta Eetu Nieminen ottaa ison torjunnan Hokin joukkueelle. Samassa on Hokille tarjolla läpiajo ja jopa 2-0 vastaan. Säkkinen nousee, Säkkinen laukoo tolpan! Siinä on paikka Iivari Säkkisellä. Viivan kautta Mikkola, sen jälkeen Parvianen. Yrittää hakea vielä syötön maalin taustalta Komulainen. Komulainen, Jokista estetään maalin edustalla, kun Mikkola laukoo viivasta. Ja laukoo viivasta ottelun tasoihin. Kajaanin Hokin 26. ylivoima tälle kaudelle. Ja Niko Mikkola, 4. täysosuma ylivoimalla. Hän on iskenyt tällä kaudella yhtä vaille kaikki osumat ylivoimalla. Näin napauttaa Mikkola kiekon sisään. Kaksinkertainen alle 18-vuotiaiden SM-sarjan mestari. Nyt vetää sitten ne nilkkarallit Huovila paikeassa paikassa. Komulaisen kääntö ja se on maalissa! Onko se maalissa? On se maalissa! Vitos näyttää, että menee hänen luistimestaan. Meneekö hyökkää luistimesta vai Vitosin luistimesta? Nopeasti katsottuna näytti Keupa HT:n omalta maalilta. Meneekö se kuitenkin maalin edustalta hyökkäjän luistimesta? Maalin tekijä olisi Jiri Parvianen kauden 7. osumalla. Tässä vielä Komulaisen peli. No kyllä se menee kyllä Parviaisen luistimesta sisään. Se on maali. Hokki johtaa 2-1. Maalin tekijänä Jiri Parviainen. Oskar Lemström pystyy keskialueen voittamaan. Puolet kohta ottelusta täyteen. Keupa maalin perässä, mutta ei ole enää. Laistavasti ajaa Emil Kangasniemi maalille ja iskee ottelun tasoihin. Hyvä peli keskialueelta, sen jälkeen päätypeli voitto ja Kangasniemi näkee paikkansa nousseen. Kauden 5. osuma. JYPin alle 20 joukkueen viime kauden haavoita tässä näin vielä. Taakse jää Henri Kyllönen hokkipuolustajista ja väkevä maalille ajo. Juuri sitä, mitä Keupan joukkue tarvitsi ja sitä tarjoilee Emil Kangasniemi. Leo Ring. Ring, hyvä syöttö maalin eteen. Tässä on paikka. Nieminen kestää, hakee aktiivisesti kiekkoa. Hieman odottamaton syöttö keskialueelle Jokista nähden. Jokinen kiekolle. Parissa vaiheessa hän on suoraan paiskanut kiekon siniselle saapuessa maalille, nyt kokeilee maalille laukaus tolppaan. Keupa ottaa rauhassa kontrollin, Siekkinen olisi mennyt jo korkealla kiekko maalin eteen. Nyt on paikka, Komulainen kääntää, mutta menee maalista ohi. Siinä on Hokilla kenties toisen erän paras maalipaikka. Viskeä ottelu 3-2. Kyllönen pientä feikkiä toimittaa maalille. Keskustasta Hokki hakee ohjausta. Ykkönen ollut siis Kajaanissa johtavia pelaajia jo useamman kauden ajan. Tomi Niku pyrkii väkevästi pelaamaan maalin edustalle. Vitossilta hukkuu tarjolle. Se on jossakin Vitossin hanskan alla lopulta. Katsoin, että jääkö patjan alle, mutta lopulta hanska kontaktin saa. 2:15 jäljellä, joka tapauksessa toisen erän loppuhetket ovat käsillä. Se avaa Tuomas Komulaiselle mahdollisuuden kääntää keskialueelta. Lopulta syöttö onnistuu. Aaltonen pääsee haastamaan. Yrittää vanhanaikaisella. Vippaa kiekko maalille ylisuuntala. Sen verran hätäiseksi menee, että ei pääse Hokki iskemään. Selänne pelataan Van Tamer paikalle. Kyllönen myös nousee omalle tottilleen. Selänteen laukaus Vitossin torjunnasta päätyy verkkoon. 18 sekuntia. Kun laukaus, se tulee suoraan Miiro Linjalan edustalle. Miiro Linjala, joka valittiin joulukuvestiksen viikon pelaajaksi. Kiekkomaallinen rangaistus on tulossa.
ja se on huitamisesta 2 minuuttia ja ylivoima Keupalle. 4-4 vastaan eritään pelaamaan tasana täsmälleen 2 sekuntia, kunnes Arturs Antsas pääsee takaisin kaukaloon ja Tomi Niku jäähy aitioon. Hokin joukkueen pelaajista Kuoppala tukee hyökkäystä puolustajan paikalta. Ringe veivaa itsensä vapaaksi, kiekko edelleen maalille. Keurulais yleensä protestoi. 13 sekuntia jäljellä, nyt avautuu Lahtiselle. Paikka kääntää maalille. Nieminen kestää, Linjala käy tarkistamassa. Josko maalin edustalle tarjoutuisi irtopalaa, mutta sitä ei tällä kertaa tarjoudu pelattavaksi. Hieman polttelee myös Keupalakin lavassa. Enää on 15 sekuntia jäljellä. Pyykkönen koko ajan aktiivisena. Sitten Tuvalovs kilauttaa tolppaan. Ja lähellä on ratkaisu. Homman A sekä O. Näin pääsee Hokki nousemaan kaarella yhtä vastaan. Parviainen ratkaisee! Ratkaisee tämän illan voiton Hokille. Kajaanin Hokki nappaa 2 pistettä. Ja katsokaa, miten isosta asiasta puhutaan. Jiri Parviainen hiljentää Keuruun jäähallin kauden 7. maalilla ja ratkaisee Kajaanin Hokille tästä ottelusta voiton ja 2 pistettä. 2-1 maalin eteen, eikä ole mitään vaikeuksia. Käytännössä tyhjää keurulaisnuottaan iskeä tämän ottelun ratkaisumaali. Eriks Vitons ei enää millään ehdi poikittaisliikkeeseen ja Jiri Parviainen huudattaa. Huudattaa tässä kohtaa ehkä enemmän Kajaanissa MTV-katsomon välityksellä seuraavia Hokki-kannattajia. Hokki voittaa ottelun jatkojen jälkeen 3-2.